Pakko jakaa iloa vielä vähän. Tai ei pakko, mutta haluan. Mä oon ihan fiiliksissä. Ihan fiiliksissä. Siis oikeasti suosittelen kaikille lämpimästi, että kannattaa pysähtyä omien kipujen äärelle jälleen niin kuin huomaan tunnetaitojen ja tunnettujen voiman, traumojen purkamisen voiman. Mä oon kantanut arvottomuuden tunnetta koko elämäni. Taustalla. Se on ollut niin kuin aina taustalla. Ja vihdoin tuntuu, että mä oon saanut sen purettua. Mä luulin pitkään, että se riittää, kun mä koen syvää sisäistä turvaa. Olin oppinut kokea sitä turvaa ja luottamusta, että voin luottaa itteeni ja elämään ja toisiin ihmisiin ja luontoon. Sitten mä olin kokenut syvää rakkautta ja yhteyttä itseeni ja elämään ja toisiin ihmisiin ja kaikkeen olevaan. Olin kokenut jo pitkään paljon vapautta, yhä syvempää leviävää vapautta, toteuttaa itseni, tuntea turvassa, ilmaista itseäni, leikkiä, luoda. Ja mä luulin, että nämä kolme elämän peruspalikkaa riittää. Mutta se olikin nelijalkainen pöytä. Tai en voi varmaksi vannoa, etteikö siinä olisi useampiakin peruspilareita, mutta tuntuu tällä hetkellä siltä, että se onkin nelijalkainen pöytä. Ja se keikku, se mun pöytä, se mun perusta, elämän perusta, kun siitä oli yksi jalka kokoon täytettävästä pöydästä jossain jemmassa. Ja mä luulin, että sitä ei edes tarvii tai sitä ei oo, tai oon mä nyt tietenkin aina tiennyt, että olisi ihana kokea olevansa arvokas riippumatta omista suorituksista ja ihan vaan sellaisena arvokas. Ja oon välillä saanut häivätyksiäkin siitä, ja se on ollut tosi voimauttavaa. Esimerkiksi keuhkokuumeessa tuli ensimmäisen kerran kokemus siitä, että mä oon täysin mittaamattoman arvokas riippumatta siitä, että mitä mä saan aikaan tai mitä mä teen, ihan vaan kun olen ja hengitä. Ja silloin jopa tuli se kokemus siitä, että sittenkin kun mä makaan haudan levossa, niin silloinkin olen sielläkin luurankona arvokas ja rakas ja henkenä levinnyt maailmaan yhtä kaikkeuden kanssa, osa kaikkeutta, kaikki kiertää jollain tavalla. Mutta mulla on niin kuin aina ollut sellainen aavistus siitä, että se arvon tunnekin voisi olla pysyvä kokemus oikeasti koko ajan, eikä se arvo riippuisi mistään tai kenestäkään. Olen mä tehnyt tätä laulunkin tämän, että riippumatta mistään, riippumatta kestään, olen arvokas, olen mittaamattoman arvokas, olen äärettömän rakas, olen kaikkeudessani kaunis, olen ihmisyydessäni ihmeellinen ja niin edelleen, niin kuin sinäkin olet täysin rakastettava ja arvokas kaikkine tunteinesi, kaikkine kipuinesi, kaikkine oloinesi, kaikkine kokemuksesi, riippumatta saavutuksistasi, riippumatta suorituksistasi, olet kaunis ja arvokas aina. Olet kaunis ja arvokas sellaisena kuin ilmennytkään. Etkä oikeasti itseäsi koskaan hylännytkään. Piilotit vain ne herkät osat itsestäsi, kun luulit, et voisi olla kokonaisena rakastettu.
Vaan se oli väärinkäsitys vaan. Sisimmässäsi tiedät, olet rakastettava kokonaan. No niin, mutta laulut sikseen ja puhe jatkuu. Niin, oli oikeasti ihan hirmu arvokasta vaan niinku romahtaa. Mä tavallaan kiitän siitä isoja kriisejä, mitä tuli tässä lokakuun alussa, kun mä sain yhtäkkiä tietää, että 3 mulle tosi rakasta ihmistä, joista 2:lle mä oon ollut tietynlainen äitihahmo, niin voi tosi huonosti ja on niinku mun näkökulmasta tai mun tulkinnan mukaan tavallaan hengenvaarassa. Mutta mä uskon, että he oikeasti selviää ja mä uskon, että heissä on parannusvoimaa, kasvukykyä. Heidän täytyy käydä vaan se oma polkunsa ja kasvupolkunsa ja kasvukipunsa ja omat oivalluksensa. Ja mä tuun oppimaan heiltä vielä paljon. Mä oon oppinut nyt jo heiltä paljon. Arvostan heitä just sellaisena kuin he on. Ja heillä on semmoista viisautta, mitä mulla taas ei ole. Meillä on jokaisella omanlaista viisautta. Mutta kuitenkin se oli aika iso kriisi, mikä romahdutti mut. Ja itse kun menee auto ja mä menen tuonne pikkasen syrjimmälle puhumaan, niin vaikka ehkä tää on mulle opettelua siitä, että voi pitää taukoa myös puheessa, että ei tarvi pulputtaa, vaikka olisi inspiroitukin, voi silti hengähtää välillä hetkeksi. Niin, se oli mulle tosi iso oppiläksy siitä, että oikeesti voi päästä irti liiallista vastuunkannosta ensinnäkin. Mulla oli tavallaan tilaa romahtaa, kun mä oon tietyllä tavalla koko ajan tuntenut ihmisten puolesta vastuuta. Mut nyt tavallaan kun toteutui yksi mun pelko ja toinen heistä niin kun meinaskin kuolla näistä ihmisistä, niin ja sit hän sai vihdoin niin kun apua ja hoitoa sairaalassa, niin mulla oli tavallaan niin kun tilaa päästä irti sitä vastuuntunnosta ja romahtaa, ja mä tietysti niinku koin aika hirvittäviä fiiliksiä tuossa koko lokakuun, että koin, että on epäonnistunut läheisenä, epäonnistunut elämässäkin tuli semmoinenkin olo ja syvää arvottomuutta ja oikeastaan siis joka päivä mulle tuli sellaista tosi vanhaa kipua jo lapsuudesta asti, mitä mä olin silloin kokenut ja jäänyt kantamaan sitä pienen lapsen ääntä, joka sanoo, että mä en jaksa enää, mä en jaksa, ei ole mitään toivoa, mä haluan kuolla. Sellaista ääntä itsessäni mä kohtasin joka päivä. Joka päivä mä toivoin, että kumpa tää jo loppuisi, että kuinka syvä tää oikein on. Ja seuraavana aamuna taas se ääni tuli ja mä olin, että okei, jatkuu vielä. Mutta mä en niinku paennut sitä, en karannut sitä, mä vaan olin sen kanssa, istuin sen kanssa, otin jopa vastaan hoivaa sillä tavalla, että annoin rakkaan ihmisen tehdä mulle ruokaakin ja tuoda sitä sänkyä ja eläimet, lemmikkini hoisin, mutta en oikeastaan mistään muusta kantanut vastuuta. Muuten mä teen just tasan vaan sen verran, mitä mulla ei voimia. Välillä tuli siinäkin kuukauden kuopassa niin energisiä hetkiä ja semmoisia luomishetkiä, mutta sitten välillä taas mä en koko päivään saanut yhtään mitään aikaiseksi ja olin vaan niinku oman paskuuteni äärellä. Kuvitellun paskuuden äärellä tonkimassa, että mitä sieltä oikein löytyy. Ja sieltähän löytyi kuopan pohjalta paskan seasta kadotettuja helmiä, ihmeellisiä helmiä siitä, että miten äärimmäisen rakastettava mä oon, riippumatta yhtään todellakaan mistään suorituksesta. Ja niitä helmiä, kun sai kyynelten virassa huuhtoon, niin niistä tuli kokonainen kaulaketju. No, tässä on ehkä yksi siitä symbolisesti tällainen maapallokoru, jonka sain Marleena Lehtimaalta lahjaksi, jonka sain tänään kohdata. Tehtiin podcastia Marleena ja Amirin kanssa matka turvattomuudesta turvaan oli sen aiheena. Se oli tosi ihanaa ja huikeeta. Monen tunnin kaunis kohtaaminen ja koskettavaa kuulla heidän tarinoitaan ja saada jakaa omia tarinoita ja kokemuksia. Niin, kuitenkin sitten kun sai huuhtoa tavallaan niitä helmiä, mitä sieltä löysi paskan pohjalta, paskaan hukkuneena, niin sain symbolisesti kuottua niistä kauniin
arvokkuuden helminauhan, minkä voin nyt antaa kenen tahansa kaulaan. Kauneuden arvon nähdä muissakin ja tunnustaa ja tunnistaa itsestäni ja muissa syvemmin kuin ennen. Totta kai se on koko ajan ollut siinä taustalla, mutta jos siinä on kauheasti kaikkea kuonaa päällä, niin ei ne helmet silloin niin kauniilta näytä kuin sitten, kun ne on huuhtanut siitä mudasta ja löytänyt sen, minkä luuli kadottaneensa, mutta mikä oli oikeasti vaan piilossa, hautautuneena, ei koskaan kokonaan kadonneena. Ja mä tajusin, että todellakin tässä mun elämän pöydässä, mille voi laittaa ihanan runsauden ja rakkauden kattauksen, runsauden ja rakkauden ja leikin ja luovuuden ja vapauden ihanuuden kattauksen. Siinä onkin 4 jalkaa, jotka kaikki on tosi tärkeitä ja ne pitää sitä pöytää pystyssä. Eli turva, arvokkuus tai arvontunne. Se tunne, että on itsessään arvokas ihan vaan sellaisena kuin on. Arvokas osa kaikkeutta, osa elämää. Rakkaus ja vapaus. Ja kaikki nämä tarvitaan. Ja tuntuu vaan tosi energisoituneelta ja vapautuneelta. Ja hassua kyllä jälleen kävi se, että kun mä en vaadi itseltäni mitään, enkä ota paineita tällä hetkellä, että mun pitäisi saada jotain aikaan, niin yllättäen mä saankin aikaan tosi paljon inspiraatiosta ja ilosta käsin. Mä oon aiemminkin tätä oivaltanut, mutta varmaan se pitää oivaltaa niin monta kertaa, että se oikeasti vakiintuu elämän tavaksi. Ja yhtäkkiä, niin kun mä ite näen oman arvoni, enkä vähättele itteni, en pienennä itteeni, en häpeile omia juttujani, niin yhtäkkiä muutkin ihmiset näkee mun arvon. Just sain viestin, että joku haluaa tota vapaaehtoisen jäsenmaksun lahjoittaa tunnetaitoalbumin kokoamiseen. Ja saatiin tänään juuri aivan ihana jopo lahjaksi. Tuossa se seisoo. Tästä tulee yhteiskäyttöjopo. Ja tota, tähän maalataan varmaan vihreällä ja oranssilla tunnetaitoja kaikille ry. Ja mä haluan, että se on luottamuksen osoitus. Sitä saa lainata kaikki jäsenet. Ja siitä lainasta lahjoittaa vapaaehtoisen jäsenmaksun, jos haluaa. Mutta ei tarvii. Jos haluaa tehdä vaikka metsään päiväretkeä eikä omaa polkupyörää, niin siitä saa lainata. Ja mä uskon, että näitä tulee lisääkin ja sähköllä toimivia myös. Että jos on haasteita vaikka kunnon kanssa tai astumaa tai jotain, niin sitten pääsee myöskin liikkumaan luontoon omien voimavarojen mukaan. Ja joo, laitetaan luottamus kiertämään ja hyvä kiertämään ja luodaan luottamusta ja luodaan hyvää yhdessä. Jokainen tosi pienikin teko merkitsee. Ja niin, yhtäkkiä on tullut hirveästi yhteistyötarjouksia, on tullut työtarjouksia lähestulkoon sillä tuntipalkalla, mitä mä haluankin. Yhtäkkiä mulla on niinku energiaa. Mä en nyt innostu liikaa, koska mä kuitenkin toivon vielä burnoutista. Mä en ollut uudelleen saada burnouttia, mutta että edelleenkin ja varmasti loppuelämä mun tarvii kehotietoisesti fiilistellä omia rajoja ja tarpeita ja tunteita ja sitä, että mitä mä oikeasti jaksan ja mitä mä tahdon. Sitten mä oon huomannut niin monta kertaa sen, että jos mä seuraan mun sydämen kutsumusta, mun sydämen polkua, teen mun sydämen työtä, niin se vaan tuo mulle lisää energiaa, se ei vie multa mitään pois. Mut sen sijaan, jos mä lähden väärään suuntaan, niin mä uuvun välittömästi, mä tulee päänsärkymään, en pysty. Keho on viisassa kertoo, että mihin suuntaan mun kuuluu mennä, koska ei ole ihan älyttömästi aikaa mokailla ja hapuilla jonnekin ihan totaalisen väärään suuntaan. Tosi onnellinen ja hyvinvoiva olo tällä hetkellä. Tervehtynyt, elinvoimainen. Musta tuntuu, että se näkyy jotenkin mun kasvostakin. Jotenkin, että miten paljon energiaa on vapautunut. Ja myös jotenkin niinku, tää on niin parantavaa oikeesti, kun kohtaa jotain omia kipuja, miten ne on aina niinku vastavuoroisia. Että kun mä niinku oon saanut jotenkin päästettyä irti siitä liiallista vastuunkannosta, niin ensimmäistä kertaa ehkä koko elämässäni mä niinku oikeesti luotan. Sydämen ja tunnetasolla luotan, enkä pelkästään järjen tasolla niin kuin ennen, niin mä luotan siihen, että ne ihmiset, keistä mä oon aiemmin kantanut vastuuta ja huolta ja murhetta jatkuvasti, niin mä luotan, että he toipuu.
jos sä katsot tätä, mä luotan sun parannemiskykyyn ihan oikeesti. Mä oon nähnyt niin monia parannemistarinoita, mä oon itse kokenut niin syvää parannemista. Kun sä vaan löydät oikeat ihmiset, oikeat työkalut, kun on oikea aika oivaltaa, mitä tarvit, kun sulla on oikea hetki tehdä se päätös, että sä haluat muuttaa sun elämän suuntaa kohti unelmiasi ennemmin kuin mennä vaan vanhojen tottumusten ja automaatiomallien mukaan. Siinä vaiheessa, kun sä oot valmis ottamaan tarvitsemasi avun vastaan, sen avun löytää kyllä, vaikka resurssit on tiukissa, niin sitä apua kyllä löytää. Kun kokee, että on se arvoinen, kun alkaa hakea sitä. Tai vaikka et vielä kokisi, että olet avun arvoinen, jos sä edes ajattelet, että mä haluaisin kokea noin. Mä haluaisin olla yhtä onnellinen kuin tuo Tuisku tuossa videolla. Kumpa voisin olla? Se ajatuskin jo vie sua kohti sitä sun omaa kukoistusvoimaa, mikä on ihan omanlainen, uniikki. Mä voin kuvitella sen mielessäni. Meitä on niin monenlaisia. Jokainen on omalla tavallaan kaunis. Me voidaan kaikki oppia toisiltamme. Mä en tällä hetkellä sääli oikeastaan ketään. Vaan mä näen jokaisessa kauneutta ja parannusvoimaa. Koska tietyllä tavalla aina jos säälii toista, niin sä myös asetat sen sinne. Siihen asemaan. Ja ihmisen on tosi vaikea nousta omaan voimansa, jos hirveästi ihmisiä ympärillä säälii. Joten sen takia musta se on tärkeä oppia näkemään toisissamme se voima ja se valo ja rakkaus ja arvo. Ja sen takia mun mielestä just esimerkiksi vaikka katusoittotoiminta on niin tärkeää ja merkittävää, mitä mä teen vapaaehtoistyönä, sydämentyönä, että esimerkiksi viimeksi kun mä kävin siellä yksin laulelemassa ja sit siihen tulee muutamassa minuutissa niin kuin ihmisiä ympärille. Ihan sama, onko ne humalassa vai ei, vai onko kaikki on hampaita suussa vai ei, tai onko minkälaiset vaatteet päällä, ei sillä ole väliä. Se valo ja voima ja viisaus ja rakkaus on jokaisessa. Ja miten niin kuin huikeeta esimerkiksi, että yksi ihminen, jolle mä sitten ojensin mikrofonin, pidin sitä 1,5 metrin päässä, siis hän oli ihan huikea improvisoima. Hän alkoi laulaa kaikesta, mitä hän näkee ja kokee. Kun mä vaan näytin sen luvan, että se on ok improvisoida ja kertoa, mitä kokee ja näkee, niin hän alkoi laulaa ja hänellä oli ihan huikea ääni. Mutta sen lisäksi niinku, huikea improvisointikyky ja mä olin ihan vaikuttunut. Mä kuuntelin häntä vaan niinku, tosi ilolla ja ihmeessäni. Ei hänkään ehkä päälle päin näyttänyt siltä, että hänessä olisi sellainen upea laulamisen kyky ja improvisoimisen kyky. Hän näytti niinku sillä tavalla, että voin kuvitella, että moni ihminen vaan kävelee ohi. Kuinka moni meistä jää näkymättömäksi sen oman voiman ja rakkauden kanssa. Ja miten me kaikki kaivataan sitä, että meidän kivut ja valo ja voima, meidät nähtäisiin kokonaisena, kaikki meidän puolet. Se on niinku sitä parantavaa ja tärkeää. Ja sen takia niinku voi kyllä kokea myötätuntoa toisia ihmisiä kohtaan, se on tosi tärkeää kans. Että ei tarvii väkisin olla vahva. Mutta on tärkeää myös nähdä, ettei niinku lukkiuta ketään, että toi on säälittävä. Ei kukaan meistä ole säälittävä pelkästään. Me ollaan kaikki niinku orpoja norsunpoikasia, me ollaan kaikki haavoittuneita. Niinku haavoittuneita enkeleitä. Mutta me ollaan silti myös tosi vahvoja ja rakastavia ja kauniita ja rakastettuja ja kasvuvoimaisia. Ja mun mielestä se on niin kuin aitoa auttamista ja parantamista, että näkee toisessa sen kukoistuksen. Sen, mikä toisessa jo kukoistaa ja sen, miten se voi siitä vahvistua. Kiitos. Kiitos, kun olet